tuomo on tähän. Se on tulossa. Thank you.
Sieltä välistä kun joitain joukkueita, on tämmöisiä tyhjiä paikkoja, niin otetaan tuolla joukkueissa.
Me katsotaan tulosvattuun, niin kuinkahan tavallinen on tuonne, että Merkka on 4-0 voitoksi, ja kaikki kapteeni on ehkä kertaa sen oman puolen tuloksessa. Niin, mutta on onnistunut. Huomenna otan niissä pohtia, mitä on mielessä. Kierto on myötäpäivää. Kello on yli kaksi. Ei muuta. Kello käy.